Janne, muista Raperkaardin puolustukset. Mä tiedän tätä läjästä. Mut Jannehan tietää mitä Raperkaardissa on. Jannella on ketään kuulumassa. Ei. Mä tiedän ton äijän, toi on Raperkaardin mies, siinä on pyörii tuolla foorumilla. Vähän nyppästi taaksepäin tuolta noin etukerrossa. Hyvä Janne! Ohita vaan sieltä sivulta ne jalat. Kontrolloi vaan! Älä pääse perhoseen! Paino sieltä kaverin kaulalta, ota se oma pääs pois sieltä ensin. Leukaa vaan rintaa! Hyvä! On irti jo, hyvä Janne! Onko se käsi siellä välissä? Ei mun lähteä kiertää mihinkään polvi oli niin boksi. Rauhassa vaan Janne, aina kaveri väsyttää ittees! Paina sieltä kaulalta. Santeri Peltonen ja Joni Virtanen Natolle 1. No niin, beissi ylös Janne! No Raperkaardin mies, jos Janne onnistuu pitää itse pystyssä, niin se on... Onneksi Janne tietää mikä on homma. Pysy siellä ylhäällä vaan. Pysy ylhäällä vaan Janne! Pysy ylhäällä vaan Janne! Sä voit nousta jaloillekin. Nosta selkä ylös, älä anna sitten käsiä sinne. Hyvä. Hieno ajatus Janne. Työnnä sen kaverin pää pois sieltä sun lantiosta. Vasemmalla kädellä paina kaveria crossfacea. Älä päästä sitä sinne alle. Älä anna sitä jalkaa. Hyvä Janne! Rauhassa vaan Janne! Väännä vaan! Hyvä Janne! Älä päästä sinne lantion alle. Paina sen kaveri mattoon selälleen. Nyt nostat sitä jalkaa, tuut pois sieltä jalkojen välistä. Crossfacea taas! Naaman alta! Rauhassa vaan Janne! Suorista se jalka, älä anna sitä sille. Nyt nostat sen jalan pois sieltä. Jalka pois vaan Janne ja kontrolloi rauhassa!
Rauhassa vaan, Janne! Älä päästä ohi. Käänny hyvä. Pidä vaan, Janne! Leukarintaa, pidä vaan! Ei tuu! Se jatkuu. Ja, siis mitä ei Pidät sen alas viennillä heti. Sä oot hyvä viemään vatsoa. Esa paukkuu ja Jani Kokkonen matolle 3. Rauhassa vaan, Janne, paikkaa ja vie. Hyvä, kontrolloi, älä päästä, älä päästä! Nyt kontrolli vaan, kontrolli pysyy! Älä anna sitä jalkaa. Hait crossfacea sieltä kaverin naamasta taas. Älä anna sitä jalkaa, älä anna jalkaa, Älä Janne! päästä sinne sun lantion alle. Älä pidä sitä vasenta kättä siellä matossa, vaan tuossa sinne kaverin naaman eteen. Kaivat sen kaverin naaman pois. Ylös vaan! Ylös vaan, Janne! Et mene alas! Pysy ylhäällä vaan, Janne! Selkä suorana! Nyt tuut ohi siitä. Kontrolli vaan! Ja pidät sen, pidä. Pidä. Hyvä. Hyvä. Sit lähdet liikkuu, haet jotain parempaa positioa vielä. Pidät sen kaverin siellä matossa, pysyt päällä. Lähet vaikka hakee polveen rinnalle. Nyt et anna sille mitään sweepiä ainakaan. Pidät sen selällään siellä matossa. Selällään matossa, runtaat sen sieltä naamasta selälleen mattoon. Pistä se selälleen. Lait se käden sinne väliin. Kilotat kaverit, tuot sen nyrkiin sinne oman pään väliin. Niskasta kiinni ja vetää sen ota se käsi oikein käden pois sieltä välistä. Noin. Ja nyt runtaat kunnolla olkapäätä kaverin leukaa. Vedä vaan. Sitä viemään kaatia edemmäs. Älä päästä sitä sinne alle. Älä... Pidät sen selällään. Pidät sen selällään. Siihen voit puristaa lähteä ohittaan samalla. Pidä se ote ja lähde hakee sitä jalkaa pois sieltä välistä.